Tässä nyt on Marrakeshi, Pemaariliike ja saa nähdä. Autoja siellä ainakin korjattaa. Että kuinka monta päivää nyt tällä pitstopilla menee sitten. Meinaan löytyykö varaosia ja mistä ne tulee, jos ne alkaa saksalainen tekemään vasta, niin siinä saattaa mennä viikko. 3-4 päivää on maksimi, mitä meillä on ottaa. Sen jälkeen alkaa Coca-Cola ja muut asetonihommat. Ei tämä Pärnäsen pajalta vaikuta. Eikä Hartikaisen ja Sörsselseli. Ranskaksihan tuo oli tuon listan, minä sitä hevoa. Omletin minä löysin sieltä ja sitten löysin jostakin kahvin, niin katsottamaan mitä häntä tullut. Kello lähenee 11 ja nyt se on aamupalaksi tämmönen omletti ja sen kanssa on täällä leipää, vettä ja iso kahvi ja eläkkäriksi joku kakku. Salam aleikum, kifaila. Elikkä mitä kuuluu? No hyvää, tänne kuuluu. Vaikka pyörän Pärnäsen pajalla ja nyt ollaan tämmöisessä jossakin palmulaaksossa. Marrakeshi on paikan nimi ja kiitoksia muuten kaikille syntymäpäiväonnitteluista. Jatketaan täällä, täällä on lämmintää. Pysy kanavalla. Siellä katolla lukee Frankie Ghost Hollywoodin sanoin relax, relax. Eli siinä on hotelli, aivan hyvännäköinen hotelli, aamupala sisältyy hintaan 50. Ja katoppa Seppo, kuinka lähellä on se pizzapaikka. Nyt lähdet ottamaan muutaman Casablanca pizzasta, en tiedä, mutta... No niin, on nyt Seppo syöty muutakin kuin paikallista ruokaa. Italian pojan ruokaa tänne asti ja tuosta pikkuseen stydiä kastiketta. Tuohan on ketsu. Ei löytynyt suosillista olutpaikkaa, en alkanut mettästä. Tulin tähän samahan kahvihon, missä kävin jo päivällä. Kävin tuolta Pärnäsen korjaamolta, kun tulin, niin kävin syömässä tässä vähän. Ja tosiaan söin tuommoisen ja tuo oli erittäin hyvä. Nyt otin uuden jättekot.